No ei mulla hirveesti kyllä niitä on. Atlas. Riittääks 4? Joo, eikö niitä pääse hetken matkaan. Jaa, mitäs tälle Hellstoneille sitten? Mä just meinasin, että porataan niin pitkälle alaspäin tänne reittiä kun vaan mahdollista ja tehtäis sinne alas niinku semmonen... Ah, tässä on muuten maailman alareuna. Which is nice. Ah, niinpä onkin. No sit ei tarvii mennä hirveesti alaspäin. No mä mietin, että mitähän tuolla pimeässä kohdassa on tuolla oikealla. Ja me voidaan myös valuuttaa ne sinne ja mennä tuonne rakennuksen allekin. Tässä kannattaa olla vähän varovainen, kun tää enää tää liiku samalla lailla tää. Joo, mä muistan. Oh, varo. Oh-oh. No ei sit sä tee paljon vahinko, kun noita on ollut ennenkin hardcore. 20 vaan tekee vahinko. Mikä puumiekka sulla oikein? No siis demoniitissa tehty. On täällä chatti, että tuu vaan tekemään tähän. Jos mä meinasin tehdä tähän niinku tuon altaan ja vie sen mahdollisimman alas. Turvallista matkaa, oi! Missä se on? No aika reilusti spavnannu. Tule tänne, no niin. Perhana, aika epäreilusti taistele. Teki Jonnin verran enemmän se sun vasar. Aika mielenkiintoiseen paikkaan spawnas kyllä. Kentän ulkopuolelle. Yritähän siinä sit tappaa. Tipunkohan mä kentästä, jos mä... En näköjään. Hyvä testi. En näköjään, mutta se on niinku... Voikohan tässä olla reikiä silleen, että mä kuitenkin tipun johonkin laava-altaaseen tai jotain. En halua testata. Mut tänne mahtuu laavaa ihan niinku... X-määrä. Varohan siinä oli jotain, mikä kipinöi siinä. Niin on. Tossa. Niin se on, siinä on Hellstone vielä. No kun sen takiahan me just meinkin tänne mahdollisimman alas, että me voitais tutkia tää koko tyhjä kohta tästä. Onkohan tuossa jotakin? Ei näytä ole. Tänne nimittäin mahtuu nyt valuutta ihan hulluna. Ei perhana kuin huonossa paikassa, en mä noita saa tuosta, mut noin myös saadaan tuosta. Lup, lup, lup. Turvallista matkaa. Kyllä sä varmaan voit senkin rikkoa siitä, jos sä yllät siihen. No, sait siellä sen siihen. Mä myös rikoon vielä nämä ja tähän mä... En kuollu! Niin pitäisikö tähän tehdä vähän jotain tämän tapasta? Se voisi olla. Joo. Miten tää antaa saa mainittua tosta? Sitten vaan mä otan ton torchin mukaan ja tää on nyt virallinen laava-allas ja Clear out. Ei kannata tippua. Hei, saisko tausta tiputettua noin, niin sais niinku johonkin tälle korkeudelle, jos tekis reijän tähän vasemmalle. Ai niin, sais ihan perkeleesti valutettua tänne. Niin. No siis ton pienen säiliön tuosta ei saisi vasemmalle. No tee reijät pohjaan noihin, niin siitähän se rupee valuumaan. Näillä sössi sitä, mä rupeen suunnittele tätä muuten. Otetaan näitä tyhjiä tästä. Ai niin noin, aivan, joo. Toihan on ihan fiksu. Mä ajattelin, että sä valuutat katon nämä tästä oikealta puolelta. Tämä niitä. Varo sitten, jos tulee mato, niin saat ongelmissa. Ei kannata ikinä jäädä kahden platan päälle. Se on... Ei se tee damagea paljon, mutta se just tyrkkäsee laavaa, niin se on hyvin ikävä. Sehän siinä on. No. Mönijää, pitäisikö se pistää kiinni siitä? Tää meidän luola. Mä valuttelen tänne vähän laavaa, niin oo se siellä. En siis sinne okay. Vaan. Pjörkele. Tää on vaarallista heiluttaa hakuun kanssa täällä laava-altaissa. No niin. Ups. Sami fail. Jop. Sami fail hyvinkin pitkälti, joo. Onneksi ne ei ne syttynyt palaamaan, no. Miten sä sait sössittää?
Nyt tuu tänne ja paikkaat sen, minkä te... siis, miten sä voit unohtaa sen, että ne pluppuu laavaa? Siis mä pelaan ensimmäistä kertaa tätä sillä tavalla, että ne tekee laavaa. Jysses. Niin joo, ja kannattaa pitää varoreikiä siinä sun eessä, aina kun mainat. No kun joku pisti ne kumpeen just äsken. Ai pisti. Niin. No kun sen takia mä menin sinne ulos ja katsoin. Mitä vittua, en mä pääse täältä minnekään. Mä pääs tuu auttamaan sut. Joo, kyllä sitä häviää rahaa. Itse asiassa mä tuun käymään kanssa, mä tiputan näin, koska siinä hävisi joku 10 kultarahaa tyhjyyteen. Which is nice. Tota... Etten ite feila. Sitten mä lähden takaisin. Mennäänkö me samaa matkaa, niin ei kuolla ihan niin äkki. Mennä sinne rahat jättää. Jätin kaikki sinne arkkuun. Avaaks täältä? Minne arkku sä laitoit? Se on toi kultasesta vasen. Tämä. Kultasesta vasen, tämä. Niin tämä. Siellä on oikeassa alakulmassa. Kultarahat vaan jätetään täältä, ei hopealla niin väliä. Paljon sulla on pistolipanoksia? 370. Aika paljon sulla on mennyt. Otetaanhan sulle vähän settiä lisää tätä. Mitä 70 sain käytettyä tuossa? Joo. Ehkä ne riittää seuraavalle reissulle. Joo, niin mä ostan sulle 250 HPA-versiota vielä. Noin, ole hyvä. Kuitenkin tipun laavaa ja hukkaan nuo rahat. Taitavasti. Jees. Paljon sä muuten sait jo tossa? Hellstonea. 56 on mulla jo. Mulla on 58. No, aika hyvin. Niin sulla on enemmän. Mä vuodan verta. Lähden pois, en jää tuohon kikkailemaan. Toi on kyllä näppärästi tehty toi iso vesiallas tohon, että siihen varmasti ja tähänkaan sitten niihin varmasti tulee niinku kaikki mahdolliset kalat no, niin vastaan. Oho, perhana lepakko, se saattaa tappaa sinut. Ei osun. Se jos ossu ja tippuu tuonne kivelle, niin dönks kuollu. Wow, hei! Wow! Vissiin ammut minua jollain saatana nuolilla. Nyt palaamaan paskia. Sitkeitä ovat. No niin, kuule. Siinä sulle. Thank you, come again. Oh, siellä oli lössiä. Oi, tähän pitäisi tehdä teidän tota... Siinä voisi olla siinä alkumatkalla vaikka torcheakin. Niin. No ei vaan siis... Tää voisi tehdä 4 semmoista kuilua, mitkä olisi vierekkäin. Blood Mooni. Siistii. Ei se haittaa täällä. Ai mitä voisi niin, tehdä? Niin tekisi 4 kuilua vierekkäin, mitkä menis kaikki eri korkeuksille. Mut kuitenkin tätä ne alaspäin siis yhdellä kuilulla. On niin vaivaloista. Pitää odottaa, että saa tehty niitä porakoneita. Vai mitä ne oli? No niin, juostahan tässä ja vaan... Ennette kanssa kantoja... Oho! Kristalli... Ush. Paska, en osunut. Ai, siinä oli toinenkin. No, millä noita mainitaan? Sillä haamaksella ota. En jaksanut jäädä. Missä meidän reikä oli? Kuka muistaa? Oli ja se pitkän matkan vielä tästä eteenpäin. Ai oli vai? En mä nyt jo No kun tässä oli vasta ensimmäinen, mitä me silloin kokeiltiin. Okei. Okay, tosin sä oot sen 300 jalkaa mua eellä. Olisiko se ollut toi? Vai tämä? Olisi tästä joka... vielä ainakin eteenpäin. Tosin sä oot edelleen 100 metriä mua eellä. Tää näyttää tutulta. Se on tää. Sen voi pistää sit umpeen. Tällä kohdalla. Hei härväti härvää. Oho! Tule nyt tänne, etkä niiden kanssa. Menetät vaan energiaa tuu. Vai häiritseekö ne? Häiritsee. Aika korkealle tuo tökkii tuo Darklands. Darklands.
kaksi tökkäsyä, eikö se oli? Joo. Darklands on aika hyvä matoja vastaan sitten. Kop kop. Pitäisköhän se laittaa umpi. Niin, joku härväs ja kuoli tuo. Joo, niin teki, kun joku pisti mun pakoreitin umpeen. Seli, seli. Nyt kyllä pistän tuolta ylhäältä tämä umpeen, kun tää, se minun aikaisempi tuonne ylös tekemä alue on niin iso, että ne ruppee spavnaamaan tähän. Ja, Niin, no mä ehdotin myös sitä, että eikö se kannattaisi pistää sieltä umpeen. Se pois pistää, mä kyllä haluaisin nämä. Kuka tulla spässäilee tuolla? Demoni. No, onnea vaan siihen, että tuut sitä läpi, mutta joo. Noin, nyt se on hienosti ummessa, että me ollaan täällä jumissa. Sen laavan kanssa, eli jos minä hoidan tämän tästä yläpuolelta. Jos pistät siihen sen yhdenkin umpeen, niin kun kaivat sen. Ei se siitä mihinkään tuu. Mutta ei saa antaa neuvoa ennen kuin minä möhlin. Sä oot nyt miinus yksi. Paitsi että tää on ikävä, kun mainaa alhaalta päin, näin paljon alhaalta päin, niin tee siihen itselle semmonen. Aivan, mähän voin tehdä yhden vielä lisätä. No. Ja fiksu, jos oot, niin pistät jo seinän umpeen siitä tänne päin. Miltä kuulostais? Pistä tänne päin sen seinän umpeen, sit jos tulee laavaa niskaa täältä. No mä ihan niinku mielellään pitäisin tässä itselläni pientä pakoreittiä kuitenkin. No ei siellä mitään oo muuta kuin. Ja jos sä hakkaat koko ajan hakulla, niin ne ei voi ennen ne teleporttailija jätkätkään ossu sinun, kun se niitä tulipalloja voi tuhota lyömällä niitä, niin. You're just fine. Voit päästä tuota demonia sieltä ulos. Tää se edes tekee sille. Härväilee. Joo, jospa en tuota vielä rikottusta. Noin. Helppoa. Easy peasy. Ai kiva. Pitääkö mun oikeesti tulla tappamaan se juttu sinne? Teleportaa tuohon alapuolelle. Se olisi hyvä paikka. Teleportaa sinne yläpuolelle. Minä tuun sitten sinne. Sama se nyt mulla. No niin, nyt tulee päin. Kiitos. Thank you. Mä mies saankin tästä loput tälläsessä, jolla varmaankin kun vain otan. Kannattikohan toi? Mitä? Sä et voi laittaa Ash-blokkeja siihen, sulla on aika täydellinen blokki siinä, se olisi pitänyt valuuttaa jotenkin muuten. No, whatever. Kyllä me nyt sinne vasemmalle kuitenkin mennään, että. No sitten me joudutaan menemään yläkautta. Eikä jouduta, kun nyt deal with it, mietit ja hoijat sen. Joka olisi voinut tietysti olla ihan lähtökohtaisesti, että mietit sen. Mut kato, kun siihen ei voi nykyisin laittaa blokkeja siihen laavaan, which is nice. Niin, tuota, siellä vaan veät ylemmäs tämän ja valutetaan se tonne meidän isoon tilaan, eikö niin? Ai, perhana. Turvallista matkaa. Niin tehdään se platta, kato tähän ja tuosta tulee putki meidän alapuolta, jonne se männe ja sillä sivuli. Blablabla. Bye bye. Vaan kestää hetki. Se on ihan tuossa demoni alapuolella olisi yksi tommonen hellstone, jos käyt hakemassa. Siellä olisi itse asiassa 3 tai 4. Nehän itse asiassa voisikin vaikka käydä hakemassa siellä. Itse asiassa. Noin. Voilà. Jos tehtäis vielä tuohon noin. Voisi tietysti tehdä alemmalle tasolle, niin tässä vähän nopeampaa. Noin.